No Jussi, mitä te teet? No, sen kun tietäis. Sitähän tässä ollaan nyt mietitty. Linssit on hukassa ja valojakaan ei oo. Ei oo kyllä käsistäkään sen puolen, eikä kyllä vaatetustakaan. Että... Mutta malli on hyvä ja ohjaajatkin melkein selvinpäin. Eihän se taidetta tule. Musiikin pisti. Mitä sä laitoit tähän? Voi vittu! Kynei! Ihan vitu jees. Tosi siistii ja vittu. Saa hakata oikein kunnolla vittu. Huhhuh. Just sen näköistä kuvaa varmaan mitä mä hainkin vittu. Upeat. Tästä on Viljami Meijä. Eipä tässä. Tultiin mestoille ja pööpöillään ympäriinsä. Juha on tuolla meikattavana ja mä tulin vaan ärsyttää Peteä. Se näyttää siltä, että sitä väsyttää. Katellaan. Mitäs meinasin muuveja, hei? Okei. Oli se ihan kiva. Siis aika vapauttava meininki, jos sanoisin. Aika moista. Se alkoi jo tuntua ihan rokin soittamista. Videolla tekemisessä studio-olosuhteissa, kohtuullisen tuoreessa sellaisessa. Ja eka video Destroy-levylle tuosta Wastehead-biisistä, joka kohta saadaan sitten pellolle levynkin purssa. Haettiin vähän ideoita viime yönä toisen suuren ohjaajan kanssa ja nyt se kyllä vähän tuntuu siltä, että ei enää Jussin kengät ja saisi pahalle. Eihän se mikään mies. Miehen jalkahien täytyy haistaa. Poika eikä mies enää. Eli Hanna. Porvosta. Tässä on täällä? Mä en tiedä. Hyvä kysymys. Jussi soitti. Vittu kun on tämmönen lihaskimpuli. Sattuu. En mä tiedä. Joo. Toivottavasti se näyttää paremmalta kuin se tuntuu. Meinaa aina nää videohommat. Mun vaan niin hölmä fiilis. Mut se on onneksi on ammattilaisia, ketkä tietää mitä ne tekee. Voi vaan olla käskytettävänä ja yrittää sitä tehdä. Ja sit kun ne sanoo, että se on hyvä, niin sit se on hyvä.
aika musta hakkaamista. Oho, mä kuolisin tuossa nareen. Meni aika syvälle toi lehti. Todellisia tunteita. Meidän sen oikeesti kuolla. Kerro jotain. Jotain se on. Joo, kyllähän tämä, kuten tuossa aikaisemmin mainostin, niin kyllä sellainen kevyt niin kuin, alkoholin niin kuin, se semmoinen vittumainen sormi, joka tökkii tänne, niin tarvitaan. Mutta tuota, hyvin se meni, oli kiva. Fui vittu, 2 senttiä mulla on siinä rokkareita.